Vieläkö kaivaa kikaattuiksi? Tsi, ei kaiva. Ei kaiva. Ei kaiva. Viimeisiä hiluja täällä. Nyt käytetään. Brossia. Mitä tekee hän? Iiku irvisteli. Ei ihan. Luutsihan vaikuttaisi sille, että hän ei laske meitä tästä saldosta eroa. Kikaattuiksi ei nyt kyllä millään halua laskea. Ei kerta kaikkiaan millään. Vielä ja noin, ja 50 yli, että heilahtaa melkein 75. Pitäis saada tota... No nyt se kyllä hyytys. We win! 9 euros! No, sieltä sitä vaan kulkkas kitkutella ylöspäin. Ei. Tämä peli kyllä nyt niin. Päästä meidän saldosta irti. No. Hyvä näin. Onhan mitä mullakin tapahtunut monet lukemattomat kerrat siis sille, että... Kerran tai kaksi on ollut... Onhan sille, että 40 senttiä on saldo. Tää on tosi homma. 40 senttiä on ollut saldoa, tai jotain 60 senttiä, alle euro joka tapauksessa. Karkka on ollut pelaamassa 20 sentin panokset, niin pois niitä. Saldo on saa niinku nolliin. Tietenkin ne ihan sitten ne ykkössentit, niin ne täytyy pelata aina tohon Coup of Dead-peliin. Siinä saa ihan mitä sentitkin pelata pois poikkeen, mutta anyway. Niin tota, sieltä on karka tullut. Ja ainakin mä muistan, että yhden kerran on alle euro ollut saldo ja 20 senttiä panoksena, niin tuplapinkit on päräyttänyt. Sen muistan. Mut siis silleen, että lukemattomia kertoja on käynyt sillä lailla, että on ihan karka tullut ja siitä on saanut nousut ja on tullut vielä joku satasen kotiutuskin. Ja alle euro on ollut balanseja. Elikkä never give up. Joo, no. Katsellaan, mitä tässä tapahtuu kikaattuiksessa. Siinäpä oli pinkki. Oi. Ei tarpeeksi. Ei tarpeeksi. Nyt hyvät vaihtoehto. Kun mä en ole keskellä. Ei. Sillä on hyvä, kun tähän keskelle tiedätkö, että se buildaa semmosen ihan samaa minkälaiseen muotoon, mutta kumminkin tyyliin 5, 6, 7 wildia. Semmonen joku rykelmä, että ne on niinku semmosessa yhdessä nipussa, niin sit se alkaa ryskyttämään kyllä. Joko Gigantoons antaa nyt periksi. Saadaan kaksi Jörön spinneroista. Nyt siihen 1000 euron mälliin. No. Hetkinen pienoinen, minäpäs lataan sen vähän lisseä evästä tuonne saldo-osastolle. No tuli ihan sinne vähän, eli lis is se.
Joo, siitä sitten ruvetaan 50 euron mallukalla painamaan, niin saadaan 2 spinniä. Ei nyt ehkä ihan kumminkaan. Kokeillaan myös 60 sentillä. Mitä tuumaa hän? Onko 60 senttiä se maaginen vetsi? Sillä alkaa tyrät rytkymään. Vielä hyvä. Vois sieltä noin vielä tulee. Juu. Hyvä. Nyt tällä. Heti heittämällä yli 75. Meneehän se. Menee. Hyvä. Anna mennä. Sieltä. No onhan se. On. Ja kattokaapa, X-Vitoinen on siellä keskellä. Mitä tekee hän nyt puiltasi? Ei minnekään. Ei kerta kaikkiaan minnekään. Ei. Tää oli farssi. No, mutta big win, huge win. Kikan Toadsissa vaikuttaisi olevan vähän niin kuin meininkejä tällä hetkellä. Jotain tapahtuu niin kuin koko ajan. Ja eilen aamulla karkkaa tosissaan tuossa kännykällä huikalla menemään. Karkakin kyllä oli ihan mukavalla tuulella ja loppujen lopuksi 3 hunttia kotiutin. Minäpä tässä kuulkaas latasin tämmöisen haistelu 50 Gragaan ja 60 sentin mollukalla katsellaan mitä sieltä oikein luikahtaa. Ilmoittelen teille kyllä sitten. Tämä ei taida kyllä. Joo, ei johtanut minnekään. Okei. Samanlainen. Ei. No sieltä tulee. Tää ei vaan jaksa. Ei vaan ja... No sieltäkin tää... No hetkin, on se nyt karka. On. On. Eikö niin? Et trollaa. Älä trollaa. Tää räytä nyt joku maaginen pommi siihen. No, pelimerkkejä. Pelimerkkejä. Hyvä. Tässä te sen näette. Karka on vaan aina. Aina vaan on, että jotakin se maksaa. Ei tää nyt elämää mullistava voitto ole, mutta tästä on hyvä jatkaa, kuulkaapas. Erittäin hyvä jatkaa. Ei kerennyt 50 paljon saldo tippumaan, kun karka taas kerran se palkitsee super big winillä. Joo, oikein mukava sellainen niin sanottu pelirahagarka.
50 x 3. 300 jöröä, nyt vaan siihen. Ei to. Tiivinnikkä. Konnektaa. Hyvä. Joo. Sieltä ylhäältä vedä. Nyt tällä taas tuo 75. Thank you, thank you, thank you. Hyvä. Sitten tulee noin vielä oikeelta. Hyvä. Ei, tää on trollu. Hyi hitto, kun on sitä pinkkejä. Älä nyt. Voi voi voi, siellä olisi pinkkiä. Mutta kyllä on tekemisen meininkiä Gigantorch-pelissä. Tehdäänpäs tällainen taktinen, pienoinen pelin sekoitushommeli, kuulkaas. Eurolla 10. Tää on semmonen toimiva taktiikka. Salainen semmonen juttu. Katsokaa nyt! Mä sanoin. Siellä lähtee puidaamaan. Siellä lähtee puidaamaan. Hyi! Näittekö tossa pinkkejä, mitenkä oli X-vitosta ja ympärillä oli vielä pinkkeroista? Tässä taitaa olla maksimi X-määräinen voitto. Onko se 3000 X vai mitenkä hirveä? Näin. Nyt oli eurolla. 80 sentillä 10. Tää on siis oikeesti semmonen salainen juttu. Tällä peli sekoittaa, niin tää menee aivan pimpelipompeliksi koko peli. Niin, ja hyvää pääsiäissunnuntaita kaikille. Mitenkä teillä on siellä pääsiäinen mennyt? Itsellä on mennyt ihan ok. Syöty ja taas pinkkejä. Kyllä kummittelee. Ja sitten 60 senttiä päkkiin. Niin, todellakin hyvin on tullut syöpöteltyä ja vähän juopoteltuakin. Ja shall we see? Tää ei kyllä nyt jaksa. No, tosta tulee noin vielä. Asti 51. Sinistä. Hyvä. Noin. No nyt oli kyllä semmonen. Niin kuin kuuluikin. Nyt oli troll. Hyvä. Katsokaa sinne vasemmalle. Pois vaikka ja mitenkään hirveästi. Niin, ja tämähän sitten pystyy todellakin ymmärtääkseni ihan tiputtamaan tähän näin niin kuin valmiina jo ihan jonkun maagisen voiton. Sen ei kannata vältsysti mennä sinne houkuseen asti, vaan se ihan tiputtaa tähän ison ja
sit ympärille vaan tarpeeksi, niin ei se muuta tarvii. No niin. 54, sieltä vielä noin. Hyvä. Hyvä. 9. No niin, 69. Tämäkö on se voita panoksesi jopa 4000 X. Tossa on telukeen, joo. Tässä. Ei ollut vain 3000, vaan 4000 X. Aika tälläkin peittillä. Siinä on kolmen kimppa tuolla. Katsotaan, mitä hän rakentelee siellä. Ei. Niin, 4000 X. Se olisi 2400 euroa tällä 60 sentin. Neljä pois. Niin tälleen, kun se tiputti nyt tohonkin tuohon, niin sit siihen ympärille vaan tarpeeksi tota samaa kuvia. Se ymmärtääkseni pystyy niinku ihan niin sanotusti luikahtamaan. Ilman sitä bonustakin. Hyvä. 26. Sinistä. Hyvä. No. Vielä tuli. Tehdään tämmöinen taktinen veto Jöröllä kunttiin. Kato heti. Ei, kolmekin ei riitä vaan. Ei. Yy, että näitä pinkkejä olisi täällä aika meille. Ei riitä. Melkein. Okay. Tähän kun sais semmosen rykelmän, että ne on niinku kimpassa. Ryskyttelis ihan melkeinpä niinku päättyy asti nämä kaikki. Sille sattuu kertoa. Sen se tarvitsee. Kunnon startti, Wildit. Viimeinen spinni sataa se. Ei.
saatiin. Yksi. Noin. Sitten. Mitäs peliä? Karka kakkosta. Kyllä. Krakaa kakkosta ja tuttuun tyyliin 60 senttiä ja katsotaan, mitä tuulella se on tämä. Tämä möllykkä täällä. Tässähän on tarkoituksena saada sitten näitä tolppia. Tolppia tota. Vallittua siitä. Mikähän tässä on muuten toi maksimi X-määräinen voitto? Lukeeko se täällä Arikohan tässä on se X-määräinen voitto? Kyllä mä tästä antaa niinku tuhannaisen saa ainakin. Tämä pitäisi taas 110 saa, niin olisi niinku karka X2, niin tää on peruskarka. Ei jatku. Ei kun eneiden, kun tää... Anteeksi, my bad. This is not karka 2 yet. Tää voi vielä mennä. Vaapeli hyppää tuolla. Tarka vauvaa tästä. Tää voi siis vieläkin nousta. Tai sitten ei. Voi perro. Tää on niinku karkan vauva.
nyt mennään. Tommosia pääsiäisen lämppareita, lämpimiä voileipiä, juusto, vanhan ajan niitä valkosipulikukkuja, joo, valkosipulikukkuja, lihaa, mitähän nää kaikkea laittaa. Sitten, mitäs tämä nyt on? Hetkinen, poppamiehen, ei kun, mikäs, on se poppamiehen oma toi, joo, poppiksen oma sriraka kastiketta sitten päälle. Ei mikään järkeä. Ei minkään valtakunnan järkeä. No, törkää hyviä. Nyt kun on lämpärit syöty, niin minäpäs luikahdan, kuulkaapas, tuonne suihkun puolelle. Ja jätän tämän virityksen tänne pyörimään siksi aikaa. Jännityksellä palaan tuolta suihkun. Paljonko on saldoa? 100 spinniä. Eihän se nolliin voi mennä, mutta onko... Minä veikkaan, että jos ei oo Reactoons 2 kärähtänyt ja ruiskaissut isompaa karkkaa tuohon keskelle, niin saldo voisi olla 60. Minä veikkaan, että 60. Jos ei tule karkaa. Siis oikeaa karkaa tuolta. Katsotaan, osuuko lähelle meikäläisen veikkaus. Minä lähden, kuulkaas, nytten suihkuun lämpöiseen sellaiseen BRB.
Huhhui. Olipas se kuulkaas virkistävä suihku, vaikka olikin lämpöinen. Yleensä se hiileä suihku virkus. No ei oo ei oo saldo nyt ihan mahdottomasti tippunut kumminkaan. Tosin spinnejäkään ei oo kyllä kerätty näin vasta, mutta 59 10. Mutta hyvä näin, hyvä näin. Hyvä näin. Korvi ja oho. Joo. Kyllä se on tuolla lämpöisessä suihkussa mukava huljuute. Itseään. Joskus saattaa vierähtää vähän pidemmin. Nyt oli kiire katsomaan, onko täällä miljardeja. Ja tässä tuli tänne juurikin näin, kun täältä nämä vaillitte kaikki, tulee sitten 1, 2 vai 3. Tänne tulee. Ja tähän kun se lyö sitten ne vaillit, niin jos niin kuin äsken näitte, ne tuli ihan tälleen niin kuin tavallaan alekkain tai vierekkäin, jos ne tulee. Mut sillä lailla, että niin kuin mitään ei tapahdu. Elikkä ne on silleen vähän niin kuin lukkoon jää ne vaille. Ne on siltikin niin kuin vierekkäin. Niin silloin tää koko ruutu tyhjenee. Se on semmoinen epeen tulee sinne. Sinne pikku alkaa. Jos nyt nämä olisi tullut johonkin tänne sillä lailla, että ne ei olisi niin kuin, konnektannut ja vierekkäin, niin tää olisi koko ruutu tyhjentynyt ja sillä olisi ollut melko varma garka tässä vaiheessa, kun 52 oli täällä jo. Tämä ei taida kyllä, olisi täyttänyt lisää vaihteja. Joo, näin. Pitäisköhän tässä kuulkaa sitten sellainen peliliike, että siirrymme tuonne perinteisen Gargantuun puolelle katsomaan, minkälaiset meiningit on siellä. Eilen ainakin oli aika mukavat 53 unttia. Ja näin ikkäästi. Näin taidamme tehdä. Käytämme perinteisen ja perusvarman tarkastuksen kimppuun. Täältä se mollukka kuulkaas löytyy. Mikä makselee? Mollukka, mikä makselee. Pistetäänpä pika spinneroisilla. Noin. No niin, siinä olisi jo hyvä startti. Joo. No sitten, tiedätte kyllä mikä. Hei nuista. Ei kun näistä, jos oranssit vaihtunut näistä. Ai. Eikä se olisi kun näistä, jos oranssit tullut. Ninni, vai katsoinko ne nyt ihan väärin? Okei. Okay.
toi pitäis saada toi tuhoaminen, että se tää niinku viilto ennen tuo tuhoamista, nyt pitäis pakko saada toi. Pinkit, hyvä. Ja nyt mikä viilto? Ei ku... onko oraan? Onko oraan? Joo. Sieltäpä oraan sisään. Joo. This is not Karka 2, ladies and gentlemen. Snuddy trolli. Aivan snuddy. Mitä se tekee? Mitä se tekee tää pinkki tässä välissä? Siihen olisi mahtunut yksi enemmän. Hyvä. No. Ja sitten kiitoksia Wildiviin. Kiitoksia, kiitti. Thank you. Thank you very much. No niin. Ja Luhari, kiitos. Hyvä. Hyvä. Tänne. Kunasta. Ole hyvä. Aista kukkanen. Nyt tarvitaan Wildiviilta. Tuleeks tuolta? Oo. Hyvä. Juu, punaista. Anna nyt Wildiviilta heti. Heti Wildiviilta. Miksi sä trollaat? Kyllä tää Karka on. On. Ja se meille jäi muutos. Hetkinen, pinkkejä. Onko siinä... Noo. Jotain pikaspinssi jäi päälle pahoitteluni. Hundred X, almost. Noniin. Ja ollaan taas päin. Päkkiin siellä tota, lähempänä starttia. Ja hetikin tulee back to back. Kattokaa se. Back to back Karka. Back to back Karkan tool. No. On nimittäin tullut itselläni monet kerrat. Niin sanottu. Back to back. Elikkä kun Karka on saanut, niin seuraavalla spinnillä suoraan on ryskäyttänyt uuden Karkan tuuli. Ai, nyt olisi tarvittu tähän kyllä yksi vielä lisää. 4 pötkylä. No. Silloin kun on toi keltainen tausta, elikkä näitä keltaisia tuolla takana. Niin silloin tähän tiedättekö semmonen, niinku nyttenkin, niin tähän semmonen... Tämmönen. Niin ai. Silloin hyrskyttää näitä tolppia nimittäin tänne. Mutta tota... 80, niin mä jätän sen illaksi sitten kokeilen, että tulisiko illalla mitään. Niin ei tarvitse ruveta depositailemaan. Mun täytyy nyt lähteä ihan aikuisten oikeasti. Niin. Tota... Toivottelen kuulkaas kaikille erittäin mukavaa sunnuntaita, pääsiäissunnuntaita. Toivottavasti pääsiäinen meni mukavasti. Ja, tai mennyt mukavasti. Vielähän tässä pääsiäistä on. Ja tota, todella paljon toivon suuria voittoja kaikille. Hienoja kotiutuksia, mahtavia bonareita. Ottakaa kilot kotia, niin sanotusti. Karka on kyllä semmonen perusvarma peli, että aina se jotakin maksaa. Tosissaan eilen aamulla 50 pistin ja 300 poikkeen. Nyt hyvä. Ei. Just tälleen, kun on noita keltaista, niin silloin tähän. No, okei. Okay. Nää jää tänne. Nyt tänne kunnon mälli. Trollas. Tarvitsemme pikku keltainen. Hyvä.
Ota toi vielä tuo tuhoaminen. Ei hitto, nyt heti vaili. Heti vaili. Mutta, hei, saatiin. Mikä? Onko pink? Hetkinen. Sininen. Pink. No keltainenkin tietenkin jää kyllä tänne. Ei. Hetkinen. Tuleeks pinkit kerran? Taitta se riittää. Eiku. Riittää varmasti kyllä. Mut kaikki lähti pois. Ei sinne järvi. Ei kerrassa mitään. Mitään. Ei mitään. No, tähänpä on sitten hyvä lopettoo. Takaisin starttiin, niin sanotusti. Ympyrä sulkeutui, 120 laitoin, 125,65 €. Joo, 120. Ja sitten illalla testailen uudelleen. Niin. Todellakin isoja voittoja kaikille ja hyviä bonaareita. Ja ottakahan karkasta tuplapinkit. 1500 €. Itse olen saanut niin tuplapinkit. Sanoisin varmaan, että tää on pelannut niin paljon. Varmaan semmosen ehkä siis kymmeniä kertoja on saanut. 30-40 kertaa varmaan. Peruspinkit sitten on jo varmaan 100 kertaa. Et kyllä tätä peliä on tullut vuosien varrella pyöriteltyä. Ja siitä vielä noin. Vielä ei laske. Nyt ei 19 sentti, ei saa enää. Kyllä, hei, kiitoksia kaikille tästä pääsiäissunnuntain pelisessiosta. Ja todellakin, toivon kaikille mahtavia kotiutuksia, mahtavia voittoja, upeita bonuksia. Ja eihän sitä tiedä jostain jackpot-pelistä, jos sattuisi nytkähtämään vaikka jackpotti, niin sillä voi sanoa jo, että elämä on mullistava, voitto tulee. Siellä yleensä on niinku kymmeniä tuhansia, satoja tuhansia tai miljoonia jopa niissä jackpot-peleissä. Jees, näihin erittäin upeisiin kuviin ja tunnelmiin kirjaimellisesti. Tämä rupesi nyt nukkumaan, jotenka päätämme tämän raportin täältä tähän näin.